Miksipä ei? Tätä onkin jo useampi kysynyt. Se on Kipauttaja, morjesta. Hei, mä olen tekemässä QA-video, mä tarttisin teiltä jeesiä, eli kysykää mut kysymyksiä, mitä haluatte tietää meikäläisesti, mä vastaan niihin kysymyksiin sit seuraavassa videossa. Eli pistäkää tähän videoon kommenttikenttään kysymyksiä, niin tehdään Q ja A-video ja vastaan teidän laittamiin kysymyksiin. Se on Kipauttaja, morjesta. Mä kysyn, että minkä takia mä oon tehnyt tämmöisen videon, minkä ihmeen takia? Jos mä jotain pitää teille myöntää, niin semmonen, että mä en tiedä yhtään miten näitä videoblogeja tehdään tai miten ylipäätään tehdä puhevideoita. Mutta siitä mä oon varma, että jotakin mielenkiintoista niin se pitäisi olla sillä. Pelkkä tämmönen turhanpäiväinen monologinen selitys ei johda mihinkään. Siitä ei ole mitään hyötyä, eikä se silloin kannata myöskään. Jotenka jotakin pitäisi saada siis aikaan. Jotakin pitäisi puhumalla tuottaa semmoista mielenkiintoista tekstiä. Mutta se on mulle äärimmäisen vaikeaa, koska mä en tiedä, mitä mä puhuisin teille. Jotenkin mä puhun tätä tuubaa teille nyt. Ja te kuuntelette, katsotte tätä videota, mietitte mikä tuon miehen naamalle on käynyt. Ja minun naamallenihan on käynyt semmonen juttu, että grimasin kasvoväreillä vähän leikin. Eli milloin grimasin kasvovärejä, jotka näyttävät siis tältä. Ja ne eivät lähteneet pois ihan ensimmäisellä kerralla, kun vähän pyyhki, jotenka päätin tehdä videon tässä tämmöisen hyvin työttömän näköisenä. Joo. Ja näin tällä kertaa. Näkemisiin. Heitäpä kommenttia ja tilaa kanava! Nähdään jälleen ensi videossa! Se on morjesta! No nyt se on saanut lopullisesti.